vanhasta Uno-elokuvasta, jossa esität aika nuorena Uno äitiä. Siinä olisi ollut nuoren näköinen äiti, mutta seuraavaksi viehättääkseen. Eli kysymys on... Joo. Jolla kuvitettaisiin erityisesti oikeistopiirit. Meksikon vieralla sitä, että Yhdysvallan on osatyinen maiden rasista. 7 uutisista hyvää huomenta. Yhdysvaltain presidentin ruotsalaisaluksesta tulipanon vuoksi. Palo saatiin sammumaan vajassa 2 tunnissa. Kukaan ei vahingoittunut puoliltaöin Oskarshamn. Tyyli nyt. Kamera 5 tiivistys. Nyt. Hyvää huomenta. Tässä 7:30 uutisia. Edukasta, mutta ennen kaikkea terveyttä. Kärjistyy ykköseen. Keskittyy se myös erikoistuu. Kiina pyrkii maailman ykköseksi ohi Etelä-Korean. Tarvitaan